Moi! Please Tervetuloa. subscribe our channel. Tervetuloa Yeah, we are doing some Osku- My Days. Osku And Tapala yeah, YouTube. shut the fuck up. Jokke 3. Mitä vittua nyt? Ei oo! Saku tekee kunnon röökiaskia 88 siihen. Aatteen miehiä varmaan. Onks te muuten miettinyt koskaan, että kun on noit niinku hedelmiä, missä ei oo siemeniä, et miten niitä kasvatetaan? Tai niinku, tiedätkö, mistä ne kasvaa, jos ei niissä oo siemeniä? En oo kyllä miettinyt. Niin. Tommonen. Tiikeri. Näin. 2 päivää tätä. Tänään ja huomenna. Keskiviikko sitten tehdään peitekuva käteen ja torstai on sitten pakkauspäivää. Mä teen ihan vähän siis sitä torsoa. Mitä on tuossa muillakin videoilla sitten tehnyt. Et siinä on se vähän sellainen japsihenkinen design. Näin. Se on torstai. Varmaan pitäisi jotain niitä messuvalmisteluja katsoa silloin torstai ja käydä myös printtaa portfoliokuvia siihen pöydälle ja mitäs muuta. Ne viime viikon video pitäisi nyt editoida, koska siihen ei ole kyllä aikaa sitten tuolla messuilla. Alkuviikon kun tekee hommia, niin voisit keskittyä siihen messuviikon loppuun rauhassa. Joo, mä menen laittaa toi paikka nyt työpiste kuntoon. Meillä on myös tämän viikon maanantai tiistai vierailijana toi Jori. Aito köyhä tatto. Niin. Eihän täällä mihinkään. Oikein se keltainen tussi. Miten keltainen tussi? Ois totta kai, tiedätkö mikä olisi hyvä? Se, että laittaisi jotain ylös johonkin, tiedätkö? Niin. Meillä piti tulla yksi vierailija, niin No mä katsoin silloin vaan, kai tää tilaa sit on. Ja varmaan sit pitää. siis me piti yksi vierailija olla tuossa alkuvuodesta. Mä olin silleen, että jep, niin meillä ei kaikki, me ollaan vittu Kajaanissa leviöitä silloin. Tai tiiäks, ei ole ketään niinku lähimaillakaan. Et siirretäänkö? Joo, siirretään. Okei, toi. Ei kun tiiäks, en mä sano, että tää on mikään kumpi oli ensin, muna vai kana, mut tiiäks, kun tässä ei oo sitä munaakaan, kun ei oo niitä siemeniä. Mikä on esimerkki? No vittu siemenet on joku hedelmä. Mikä on esimerkki? No kun on esimerkiksi Satsuma. on esimerkiksi viinirypäälä, niissä ei oo siemeniä. Mandariine, missä on siemeniä ja missä ei oo siemeniä. Niin. Onko se vaan niinku tyttö ja poika, tiedätkö? Mä voin kyllä vahvasti. Siis mitä on? Tai joku muukin voi. Siis mitä? Siis puhut? Hei! Toi alkoi brain rottaamaan tuossa yhtään. Ei kun... Mä tapin. Mut siis silleen... Mä en ymmärrä sanaa. Mikä on mehiläinen?
Mä tässä se on ihan ok. Se on ihan ok. Jos toi tulee niinku... Tossa on sportilla. Antti Tuisku, ketä ei myönnä, että tykkää siitä, mutta kaikki kyllä niinku... Ei, on. Antti Tuisku just, että... Antti Tuisku on mäntyä. Ei, no joo, okei. Ketä ei ikinä tykkää Antti Tuiskun musiikista ja kuuntele sitä, mutta yllättäen se vaan vittu myy tuolla kaikki vittu keikat loppuun ja vittu Spotify vittu striimaa niin vittuusti. Ihan yllättäen. Ei teillä yhtään Antti Tuiskun fania. Juu, Ei varmaan ole yhtään tullut vastaan. Jari Sillanpää. Pakko hyppää kartsapenderi tuohon. Kartsapenderi? Bender Defender. I can feel your daddy. Mitä? Siis sä voit... Sä Anna mennä Peaky Blinders sarjaa, niin mä annan sillä kyllä ihan silleen ykkösestä 10, niin mä annan kyllä kuitenkin silleen aika solidi 7,5 sille sarjalla. Joo. 7,5 on kyllä hyvä On. Näin on niin tiukka kriitikko. Mitkä menee 9 luokkaan sen johtaan? Häh? Mikä menee sen 9 luokkaan? No kyllä mä Dexterilla antaisin 9. Breaking Bad on parempi juttu. Breaking Bad, Better Call Saul, niin kyllä ne pyörii siellä 8 ehkä jossain. Sopranos 8,5. Yellowstone ehkä siellä, no se on siellä 7,5 rikkaa. Mut joo kuitenkin, mut siis 7,5 on hyvä. Oikeesti mikä sarja mukaan 10? Ei oo. Kyllä mä sanoin, että Dexteristä voi tulla joku 8,7, 8,1, 9,2. Tarvii kuumuttaa tuosta Tentille. Tentille. Vitsi, pitääkö nousta se? Tää on pussi. Odottaa. Ostakaa sulla mennä sulla on. Jos ne ei lähde Kyllä mä niin kuin aikaisemmin, niin Joo, mä veikkaan mä voisin sui. hyppäs silleen hetkeksi vaikka seisoo. Sanotpa ihan pienen klippiin tosta noin. Joo, seisos just tolleen. Hyvä. Kyllä se menee makeasti siihen. Oikein. Tarviiks kyydin? No perkele. Arvasin, että on norkoa. En mä Anttikaan laita. Arvasin, että sä jäät norkossa siitä. Mitä jos FedExin paketti niinku ei oo noutaisi himassa? Mä oon ehkä 7 himassa. No illan sitten. Niin toivottavasti olisi. Tervetuloa taas seuraamaan uutta viikkoa. Maanantai-ilta ja tää viikko on aika kiireinen, tarkoittaen alkuviikkotöitä ja viikonloppuna sitten Helsingin tatuointimessut. Se vähän aiheuttaa totta kai aikatauluissa pienimuotoisia ongelmia, eli tarkoittaa sitä, että mun täytyy tässä alkuviikon aikana editoida toi viime viikon video pois alta, niin se on sitten hoidettu. Mä mietin, että joo. Kiitos jälleen kun katsot tämän My Week tatuoitsijana videon ja muistathan käydä katsomassa aikaisemmatkin tuotokset, niin tiedetään missä mennään. Pidetään tää lyhyenä, eli aloitetaan. Kiitos kaikille kommentoijille ja kaikki, jotka on lähettänyt viestejä, että on ollut kiva katsoa, niin ilo on molemminpuoleinen. Jos sulla herää kysymyksiä, niin jätä kommentti tuohon video alle, niin mä koitan parhaani mukaan vastata kaikkiin vaikka seuraavassa videossa. Joo.
Mä puhuin aikaisemmin myös siitä, että arvotaan tatuointilahjakortti ja niinhän me tehdään. Mä laitoin jonkun tavoitteen siihen, että heti kun saadaan 500 tilaa tälle kanavalle, niin laitetaan jakaen. Eli jolle tilaa kanavaa vielä, niin klikkaa tilaa ja oot mukana näin sitten tatuointilahjakortin arvonnassa. Joo, ei mitään. Mä jatkan nyt editointia ja toivottavasti. Siis niitä videohan tulee Helsinkiinkin jälkeen, eli toivottavasti näin mahdollisimman monen siellä Helsinki-inkissä. Mut joo, Repelt myös terkkui. Joo. Sain tuossa aamulla editoitu aika hyvin videota, niin hörppisin siinä matsaa aamulla ja jäämatsaa. Ja sitten leikkasin sitä videota. Mä kävin nyt hakemaan nopea tuosta kaupasta. Kahvimaitoa vähän liikkeelle ja kuten syytäkin on jo, niin on ajamassa just parturiin. Vähän myöhäisempi päivä tänään, että kello tulee nyt 1 seuraavaksi ja 1 mulla on sit parturi ja eilinen asiakas tulee tänään kello 14 sitten heti sen perään, niin jatketaan ja tehdään loppuun se El Tiger. Ja joo, totta kai vien tuliaisia tonne niinku kuuluu, niin hei mitä vittua. Se on ihan vittu päältä vittu. Joo, ihan sama. Tuliaisia tää. Ja sit likoil vähän suklaamunni. Joo, ja itse asiassa en tiedä onko aikaisemmin sanonut. Täällä on joku remontti oikein. Niin en tiedä onko aikaisemmin sanonut, mutta siis mä käyn tässä mun ystävällä Mikkel parturista. Tää on tässä Leaf Areenalla. Tämmönen kuin Designpaikat ja Martinero. Parturi-kampaamo. Ja varmaan paljon muutakin, mutta parturi-kampaamo ainakin. Kai tälle kynsiäkin tehdä enää ja kaiken näköistä. Mutta joo, niin tässä mä oon käynyt. Tähän on kiva tulla, kun pääsee auton kanssa. Ja totta kai jälki on nyt niin hyvä, mitä tämän mallisen päähän voi saada. Eli siitäkin totta kai pointsit, ei pelkästään parkkipaikoista. Joo, täällä on kunnon miehet hommissa. En tiedä mitäköhän tekee. Mun mielestä tähän kaavailtu joskus jotain loftikämppiä. Ei niitä varmaan kylläkään. Joo, aika fresh. Piti tulla nyt tälleen nopealla varoajalta vähän freshing up, niin on valmiina sit viikonloppuna Helsinki-inkiin. Mikke trimmas mun viiksetkin. Mitä mieltä? Ihan jees. Ja kulmakarvoi vähän saksittiin. Vatsavarussit yhtään mitään. Ihan yhtä kova nääkä kuin ennestään. No, se on kissimirri nyt ja nyt se saa kropan muodon ja tulee hyvä. Se tuu mitään kun mä säädän vaan. Noin, nyt on hyvä. Ihan gay. Ai, mutta oikeesti vähän silleen niinku, et näe ilman laseita. Gay. Et tiedä. Joo. Lisää maitoa kahvia. Gay. Käyttää kynämallista tontikoneet kunnon koilikoneet ja gay. Sitten ne lopetti, kun ne näki. Kai sitä vois... se saatana kenkäs kans tänne isottelemaan. Kai sitä vois himalaiset lähteä. Vähän dominanssia. Saku otti tuosta runkkupankkiin, vaan se halusi, että sä kuristat sitä, niin se menee nyt nopea himaan heti. Mun täytyy mennä laittaa pyykit. Lähdetään munan taas, että otteetpa siinä. Okei. Joo. No mihin se laittoi kädet? Mikä? Mihin se laittoi kädet sit?
Hän meni kai omiin housuihin. Okei, wow. Mikä ton tiikerin nimeksi tulee? Bengalin tiikeri. Bengalin tiikeri. Onko se joku kummeli? Se on... Ei kaikki vitsit vaan kummelivitsejä, mutta on toi melkein. Toi on Niilo 22. Vittu vetää niitä yhdistä. Se on varmaan kato siitä kalvosta. Joo. No niin, katsotaan. Näytäs tänne. Katsotaan kun kissimiri saatiin valmiiksi. Semmonen tiikeri täältä. Ja siihen menee tonne. Ja toi häntä tulee tänne hartialle asti. Aika suoritus 2 päivään. Tatto-armorit lyödään seuraavaksi. Jätä kotti. Sitten seuraavaksi niin evidenssiä. Joo, niin mihin mä jäin? Niin siihen, että mä oon nyt matkalla Raisio Evidenssiaan, niin kello tulee 9 ja kävi vähän silleen hassusti, että koira söi tommosen fetajuuston niin muovipakkauksen ja siinä nyt on totta kai riskit, että se jotenkin menee poikittain suolessa tai muuta, niin ei haluttu sitä riskiä sit ottaa, niin, ja ei kotikonstein onnistunut oksettaminen, niin sitten lääkkeillä tuolla eläinlääkärissä nyt hoidettiin se oksettaminen ja sieltä tuli viesti, että muovi saatu pois. Joo. Eli ei ole enää kuin se helpoin osuus, eli maksun paikka. Niin kyllä. Semmosta se on. Kaikkea sattuu ja niin päin pois, mutta hyvä, että taas niin sanotulta henkilö kautta koiravahingoilta niin säilyttiin. Sehän on pääasia. Niin kauan kuin rahalla selviää, niin on käynyt hyvä tuuri. Joo, ei mitään. Next evidenssiä ja jos sit pääsis kotiin. Nopea Akul synttärikakku, sillä on syntymäpäivät tänään. Niin tämmönen kinuskiylläri ja nyt kakkukynttilät, mitkä löytyy kakkukynttilä lajitetaan halveen. Pitäis katsoa tuonne, on ei vittu. Kunnon hyvät. Tulee pojan syntymäpäivän joku. Joo. Edo on sit 30. Joo. Hyvää syntymäpäivää. Kiitos. Puolella nyt. Ja muista toivoa! Did you wish a wish? Okei, jatketaan tikkaa. Wish I a had wish. one wish. Yes? What is Yeah. it? I can't tell you because it's not going to happen If we know. otherwise. It's really good. Yes, it does. Remember, you know, I have pictures of some tattoos and I'm like, Have you shared them? Natarmaljakko kattelee, natarmaljakko nyt kun on proukki, että kun sait proukki. Natter maljakko. Ja Do I get arrested if I put this
Put the top of the boot. Yeah, ice agents will come and get you. Yeah. No niin, poitsut. Mihin te teette sen näytön? Oho. Yeah, I think. Haha, hei! Onks toi nauroks äsken? Joo. Is this your playlist, Lucy? I just put on one song. I think it's playing from the radio. Okay. Okay. Noin, sinne tulee Palata sen live. takia, niin Sitten tohon tulee aina mikä se live? Se samantyyppistä kontaa. On hyvä. Joo. Joo, Akult voi kysellä niitä Tommin tarroja nykyään, kun se teetti niitä kanssa. Ne oli mun tarra. Jos sun pitäis valita nyt, että ketä julkissa ja ketä sä olet. Nyt! Niin nyt heti. Mut niinku silleen, että se julkis at the moment. Vai niinku, voiko mennä Niinku at the moment. Niin. Mulla on tiedossa. Mä oisin Jonni synty. Mä luulen, että mä voisin olla vitun pahaa oikein. Ota Kimi Räikkönen. Mä itse asiassa voin olla kans Kalle Rovamena. Vittu oikeesti, saatiin omaperäinen niinku niitten tarrojen kanssa. Itse asiassa mä voisin olla Kimi Räikkönen kans. Joo. Tää on juuri. Sapina Särkkä. Tuohon kun laitetaan perukin päähän ja rintsikas, niin se on ihan kun se on pirun. Who is Sabina? Who is Sapina Särkkä, you ask? En mäkään tiedä, mitä se on. If you see photo of Sabina Särkkä, you will turn lesbian. Lesbianos. Okei, sanoo aho. Sabina Särkkä vai Shakira ja Sydney Sweeney samaan aikaan? Shakira ja Sydney Sweeney samaan aikaan. Okei, Raita Tarja Halonen. Oli silloin kyllä pitkä tukka oli. Ei ole! Vähän raakkeli. Ei todella! Prime time, Tarja, prime! Yes. But Good work, but yeah, the background is kind of fast. yeah. Are you doing the Yeah. between? Toi täyteen. Freehandina tommosta meininkiä. Ja täällä on parantunut. On hyvä. Akun synttäri vodka Red Bulli. His last drinking memories with me are from the ship. This is amateur. Not on camera. Kuvilka dit. I don't believe Say it. it. No, he will cancel Say me. it. Kauhean darra. Ei niin pitkäänkään juonut mitään. Tuntuu, että heti huutava kiksu huivien. Onkohan päästä heittää? Ota se kelpo pois. Markku Laitila poro.
Hasselbakka peru! Hasselbakka peruna! Miksi meittekö toi punasipula ruskistumaan tuohon paistipanuun? Leuka on viimeksi ollutkaan, kun vaan tän nähnyt. Kyllä te jotte olette sen aikaiseksi. Mitä sä tulet leukaa heittämään siihen nyt vittu? Ei oo ihan Se oli tuntuu kiveksi astettu. Ei toisaalta tullut. Ei tää on niin paha, siis kyllä toi kylki on niinku pahempi kuin täällä. Girl, come to me, baby. You alright to leave. Ei siitäkään kyllä mitään jää. Hei, eilen me lakkoille vuonna. Ei oo läheskään yhtä pahaa jahtoa. Niin nyt se ei oo pitänyt. Joo, katsotaan. Sheesh! Noin. Pikku varjo tonne. Tosta. Toi touch-up nenää, silmää. Ja sitten... Kuta heijastaa tämä? Noin ikäis. Toi. Maailman ärsyttäviä. No niin, sit on tatska maksuaika, eli töihin joutuu. Se palkkaa mut tänne semmoisessa hännivälissä vai? Niin. Vähän siihen ympäri. Pidä siitä sit katsoa, ettei se lähde liikenteeseen. Joo. Meneekö se siellä? Tää on jaksi ihan vittu. Joo. Ei mene. Vittu noin. Älkää häirittö nyt. Niin mäkin tiedän. Mitenkään luettelusta. On oikeesti. Eikö se oo? Vittu tästä tuli, siis mä tein maailman tulisemman vittu Slipknot tatska viime viikolla. Mitä? No miksi sä et oo julkaissut? Vittu makeeksi. Hei vittu tää vittu läppäri oikeesti. Para Colombia! No niin, katsotaan. Mä nyt otti tämmösiä tosi pieniä, koska ne oli vaan 40 senttiä kappale. Mä aloin pakkaamaan sitä seuraavaksi. Mustekupit. Sitten myöhäinen lounas tosta Moipokesta vielä nopeasti ja takas pakkaamaan. Täällä on tästä tullut erikseen ruokaläheteillekin jo parkkipaikat. Jätin siihen. I think they have sushi, have rice. And sushi rice. Thank you. Sushi rice and salad. Yes, thank you. Semmonen. Moi. Ruokatauko nyt. Nyt sitä ruokaa. Kuvat tuliko? Nää. Ihan makeet. Joo, nyt mä katon jotain videoa. Ja mitataan tuolta männänrenkaiden välystä, mikä tuossa näkyy. Paperi sanoo, että 035.
what? Kun mä herään viimeisen puoli vuotta, niin mä oon todennut, että niinku periaatteessa... Ennen kuin sulla on loppuun, niin mietin, mitä sä sanot. Joo, älä nyt sä stressaa. Vaan mä toivon entistä enemmän joka ikinen aamu, kun mä herään, että Suomeen tulisi sisällissota. Vähän kaadettua. Joo, mä tuun vähän ehkä. No joskus apautsi. Mukaan. Toi. Pam. Printtää kinkin piun. Nyt himo. 9:30 kello. Nyt video on leikattu, niin mä katson sen nopeasti läpi vielä. Teen tarvittavat muutokset. Noin 70 gigaa, 80 gigaa muuttus 13. No, nyt nukkumaan joo. Huomenna nokka kohti Helsinki. Pakata pitäisi vielä. Joo. 7:35 kello. Pitäis pikkuhiljaa ruveta lähteä. Mä käyn hakemaan akkun ensin ja sitten siellä oli joku paketti, siellä oli nyt pakettipostis, niin käydään hakemaan sen ja sit hakea kamppeet liikkeeltä. Katsotaan, jos olisi niinku 8:15, 8:20 päästäis lähtemään. Totta kai mulla nyt on joku kröhää tuolla kurkussa. Olisi kiva olla sille ihan täysin terve tämmösen viikonlopun ajan. Ei kai siinä. Unohdin reppuun totta kai sitten. Eli missä on padit sun muut, kamerat ja kaikki. No. Eipä siinä. Napataan ne ja kokeillaan uudestaan sitten, että tuleeko tästä mitään. Ai toi kuvannut äsken. Kurkku kipeä. Akulon pahtopaisti. Kello on 9:07. Meidän piti lähteä vähän 8 jälkeen, tunti myöhässä. No, ei se mitään. Jos lisiä ne on vielä aikaisemmin, niin ne voi katsoa missä meidän spotti on. Jollei spotti on jaettu, niin voi varata mennä kuin hyvän paikan. Jee, no niin, sit mä ajetaan tonne, moro. Moro. Mennättiin jäädä poliiseille tästä näistä kivihovista, mikä tää on, niin pikku kaffe ja sit jatketaan matkaa. Kiva kevätaurinko. Sieltä akku tuleekin. Otti panin. Mä otin tosen kinkkusämpylän. Näyttää kyllä ihan hyvältä. Oikein tommoista pullaleipää. Niin. Mut 5,30 olisiko ollut. Mikäs tyyli. Mut joo, vähän harmittaa nyt toi kurkku kipeä, mut ei se auta. Turha sitä jäädä vatvomaan. Niin. Jos otetaan tätä lihausnadista vaan eteenpäin tätä pöytää. Joo. Niin se menee just siihen. Why not? Can I look at this? Okei, Lisi. Hei. You called it icon? Icon. It's iPhone Pay. Putte. Puuhapet. Putnariikko. Eikö se ole? What was his name? Stup. Strup. Stup. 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 Gang. Pitäisikö meidän nyt Lisi. hakea nyt tarrat ja mittaa tässä takaisin? Niin, vittu, let's go. Let's go. Please subscribe my channel. Osku Tsephälä. Yeah. After this video, I will give 3,000 euros worth of gift cards. You know. Yes, my name is Osku Tsephälä.
Okay, yeah, now we're leaving from the Cable Tehras. Joo. And my name is AK Viljanen, if you didn't know. And Osku is giving no backshots, but 3,000 euros worth of tattoo gift cards after the convention. Someone you lucky bastard. Sä kuulostat ihan Jarkko Parkko. And Mikä se oli vaateissa vähän? save me. Nyt me saatiin Airbnb-avaimet. Luotasari. Tiputetaan kamat ja pitää varmaan hetki piirtää tässä. Mennä takas tonne. Tää on ihan makea. Noin. Tuolta. Jaha, saaks taas nyt dipsata huoneeset? No vittu dips. Ei ku joo, vittu mä dipsaan tänne. Mä nukkusin viimeksi tuolla vittu eteisesti, mä nukun nyt tossa paras. Tänne edes tulee muuta, kun Joons saa Lisi. Janeli. Noin mun puolella. Paskin huone. Jep. Sisään, makkari. Et sinne. Sitten on olkkari, niin ruokailutila ja merinäkö alla. Tää on ihan leijakin oikeesti. Vittu mä exposasin, että sä jätit paskimaan makkarin. Guess what? What? Aku said, yeah, let's give Lizzie the shittiest bedroom. Hey, I said I want the same room as that. Well, you slept in the couch last year. I slept in the couch last year. You can't have the princess treatment every year. Ugly ass. Vähän tuossa teen tuon designia. Lähdetään nyt syömään. Hetki vaan kun arvon herrasväkki sieltä saapuu. Ja Levant Lauttasaari kun. Joo. Tultiin syömään nyt tähän näin. Semmoinen. Wow. Kulinaristi Aku. Yeah. Maistan tätä minttuvettä. Joo. Molemmat pidät. Koko. Ei mikään ihmeellinen. Mut toisaalta Middle Eastern street food, niin Ei toimi. ehkä burgeri ei ole se hyvä vaihtoehto. Mutta Sillä on ehkä syy. 3/5 laittanut. Asiakaskohtaaminen ei myöskään mikään hirveän mairitteleva. As a professional Turkish food eater, Yeah. what would you say Well, out of 5? out of 5, maybe 3.5. Okay. Because Decent. it is good. Most of them. Soup wasn't. It's very easy to get the taste right normally. So it wasn't my taste. But Okay. But you still ate it all. yeah, 'cause I love it. please subscribe the channel. Like and subscribes. And now we are going to the convention. 800 meters roundabout at the first exit. A roundabout. Solmo Brewery. Fuji. Iurega. Easy. Let me cry. What? The G. I wonder why they give. I think because there is most room or something. No tables. Kato! Oh, oppa nää ruskea.
Ota näitä Ihan originaaleja. sopii tohon kuvaan. Mä otan näitä originaaleja. Hei, oliks tää nyt alkuperäisiä? Joo, ne on näitä originaaleja. Wow. Arva mitä? Niin. Aku teki kopioi sun tarraideasta. Mulle on jo jaettu niitä kopioita. Siis mitä? Oikeesti? Vittu mikä jätkä. Mieti. Se oli silleen, että vittu Tommilla on hyviä... Se oli näin, Tommilla on niin hyviä ideoita, että vois kyllä vois tehdä. En mä oo totta. En mä oo mikä vittu lapsi. Sehän meni niin, että niitä piti tehdä vaan meille. Sitten yhtäkkiä Tommi Stories seuraava päivä. Vaatojen ennakkotilaukset nyt tehdään. No mitään vittu. Meikä laittaa 2 viikon ajan monta viestiä, että me nyt ollaan tilaamassa paitoita. Otatteko te nyt niitä, että niitä tilataan, koska niitä ei pitänyt niin kovaa. Niitä ei jäädä meille. Niin, sä olit $100 silmissä. Nyt mä kopioin tämän idean. Tästä voimme nyt... Joo, katsotaan. Ja tää on tää, Jori käytti tätä samaa, mä huomasin heti kun haisi koko vittu liike tuolla. Noniin. Ei mut ei. Onkohan täällä vittu peiliä? Ei tää haittaa. Teksti. Piu. Ja sit tonne ehkä istumakestis tohon. Ehkä tänne jotain. Ja Akun uusi paita. Saakeli. Joo. On hyvä. Joo, paketti sitten tältä päivältä. To the left side of the stage. Ultimately, the valmista. Also there, so if you don't see all the tattoos right now, please be patient. We will have a... Big round of applause, ladies and gentlemen. Fan tattoo. Hei, sanokaa moi vlogille. Moi vlogi. Moi. Mikä on vlogi? Miten Islannissa menee? Eikö oliko se vlogi? Tää ei oo kyllä miestä juttu. Mä oon tässä nyt vartiouduttu. Kaikki veti kammate siinä. Kauhea flex. They're all standing up. Yep. Ja näin. Nyt sä voit liikkua.
inside of her. A beautiful piece on the inside of her arm. No niin, iso kättä. Käytännössä voittaja. Hyvyllä. Miltä hän nyt tuntuu? Super nice. Weird choice. Who am I? No. Well deserved. See you tomorrow, man. Enjoy. Me too. It was pretty basic tattoo. Yeah, but no, I mean not a surprise. I didn't know it was yours, but there was 4 tattoos left now. Käytiin kaupassa tosiaan. Iltapalaa. Suurin juttu meikäläisellä kyllä oli kahvia. En tiedä kuka osteli. Täällä on nyt kaikki levällä, että jokainen saa tulla hakemaan niinku omaa. Oh, hello, that's me. Joo, päivä 2. Tultiin just tänne. Kaapeli tehty. 11.35. Sitten pientä viimeistelyä tuohon designiin. Ja asiakas tulee 12 jälkeen vähän. Laitetaan hommia sitten. Mä käyn hakemaan nyt kahvia. Mä en kestä tää Antti tuiskui soberina. Ota se banaani. Ei hyvin. Ota se banaani sille. No mitä sä teet sit huutokonttorissa? Mitä sä teet huutokonttorissa? Omalla iholla itseni. Ai ihanaa. Ai sun riittää se? Okei. Saanko mä ottaa tämmösen? Kiitos. Huomenta. Joo. Aletaan kahvia ja aletaan piirtää sitä. Huomenta. Otaks tää aamupala vai? Otaks tää aamupala? No tuolla on kahvi tuolla. Täällä. Kuuma. Äkkäisenä keität. Komea. Toi on kyllä omituista, kun Nelli kai sä ymmärrät, että vaikka sä kommentoit tolleen, niin ei se enää muuta sitä tilannetta, että ne on ostettu jo. Et vaikka se kyseenalaista. Ensi kertaa varten. Ai niin, sun pitää olla vittumainen vai? Niin, että muistaa katsoa manskat. No joo, hei, mehu. Mulla tulee mieleen se päärynä mehu ja joku Ville Vallatun tai joku tämmönen. No. Vaan katsoa, miten sä valitat.
Some great competitions today, but we're going to start our last one. For all the judges to come towards the stage, both of them, which is always good. So the first one. Kuka voittaa? The first tattoo that you just saw is by your red tail tattoo. Ihan sama. Kanada voittaa aina. Niin laaja skaala, että tulee tuommoista isosta selkähommasta. Kuka sä olit? Fepiatu. That's the best of day. This one is the best. Tuo voittaa, mennäpä jatkamaan. These categories. Semmonen kollavi, että joutuu vittu oikeesti pitää taukoa. Niin, jep. Joo. Ja sit on vittu hyvää paskaa, saatana. Joo. It's okay. Right next to me. But let's get Limanen. all of it. Noi, eli Till death do us apart. Ja vasikka 1 ja vittota ja saatana. On hyvä. On hyvä. Aika hyvä. Päivä meni tuohon alaosaan ja tänään päästi vähän kevyemmällä toi yläosaa. Tosta on hyvä jatkaa tonne eteen ja toi väli tuolta alhaalta, niin katsotaan, mutta nyt näinä 2 päivänä tämmöstä. Vieraslaji. Miltä näyttää tatuointi, mitä tää on vähän tekemällä tehty, mutta Montas kilpailijaa meillä pitää olla paikalla? 11. 1-2 monta. noi on makeet kyllä, kun noi menee noi geometriset kuviot tolleen varjojen kanssa uuden läppään. Ei tuo vastaan, löin uuden. Jonnilla tehdään seuraavaksi tää tatuointi nyrkki, mikä menee lyö laudan rikki ja siinä lukee massa. En mä tiedä, ei oo järkeä, mutta ei oo mun kinttu mihin se tulee. Moi, please Tervetuloa. subscribe our channel. Tervetuloa, Yeah, we are doing some Osku. My Days. Osku And Tapala, Osku, yeah, YouTube. shut the fuck up. Osku will give away some lahjakorde over 300,000 euros. Please remember to click the bell button Yeah. so you get notifications. Yes, a free entry journal in the porno channel. And we like to panorama. Also, like the video. Joo, täällä alkaa nyt paras iso, niin me osallistutaan tässä Tommin kanssa tällä. 5 entries for the list, so the judges really have their work cut out for them. I've been told that one of the contestants has already, Mitä dikkattiin? Ihan kova. 24 people On dead. Should we go watch best big one? No niin. Luontodokumentti. Mojo! No niin, ruvetaan loppaamaan. Kaikki nyt. What's up? Mitä Tommi? Laitoinko te jonkun skavaa? Big one. Ei kun big one. Ei. Liian kova taso. Ei vittu Niin. Me ollaan ollut lomalla pari viikkoa. Mä en saa mitään selvää tällä. Miten edistyy jalka? Hyvin. Miten se edistyy? Hyvin. Kohta valmis. Nice. Okei. Mitä nää syöt? Kuivattaa mangaa. Kopaiemmin. Mais. Aivan. Se sopii jauhelihaa kanssa. Yeah. Dried mango. Jauhelihaa ja suolakurkkua siihen päälle. Helvetti. En mä ota tota.
Liian vähän sokeria, muuten ei auko. Jaa. Hei Lisi, mennään hakemaan mulle kaljaa ja katsotaan kilpailu. Joo, mennään. Moro! Kolmatta päivää tällä pärjäillään. Mä oon tehnyt ton kohan. Minkä kohdat oot tehnyt? Tomon. Sen musiikki, keskittyminen musiikki. Lisi! Lisi! Hei! It's pre-com. No, please don't. Fucking nasty. It is. The fact they didn't even start the tattoo because Joni peed his pants. Yeah, Joni peed his pants so they can't start. But you know... Olut. Onko se kamera vai mikä vittu? Ne tekee näin pieniäkin nykyään. Tässä oppii mun käteen kato paremmin. Tottunut. Täällä on yli 20 000. Noniin, maksan taputtaa. Niin, taputappa. Jumalauta, mä pyysin taputtamaan ja nää vaan uliis. Metsi uliis. Okay, Lizzie, thank you for the support. Hey, I was applauding. No, yeah. I was too. No. Fucking nice. Look at the school there. Yeah. A big round of applause. Full sleeve. Everything that you can see. Kiittikö, jos olet käden näyttää? Joo, se oli semmonen. Päästiin toiselle kierrokselle. Sehän on tossa kategoriassa voitto, kun toi äskeinen voitti. Niin sehän oli hienoa. Katsotaan, täällä on Elina työssä. Ai siis sulla on oma hierojakin? Ai sulla menee niin hyvin? Okei. Okay. Hei, mulla on 8 kubinia, laske siitä. Onko sulla kultasi niinku Tommilla? Onko oikeesti? Vittu säkin oot tommonen harakka oikeesti, kun keräät kaiken mikä vähänkin kiiltää. Okei. Custom made, girl. Okei, ja tässä taloustilanteessa 50 ei kuulemma tunnu missään. Herra jestas, me eletään eri maailmoissa. Peukkupainin Suomen mestaruuskilpailu. Jokikangas tattoos. Paula Marin Art. Okei, elikkä... Siis sä et tiedä mihin sä lähdit. En kyllä. Mä lähetän. Ihan paketti. Mitä ennenkin aika paljon. Minähän. Juu. Päivä 3. Täällä rauhassa kahvia ja akku on valmiina päivän taistoon ja tunnelma on vähintään odottava. Apua. Mutta en minä tiedä. Yeah, they are great, man. They are great. Entä näkyy se? Kato. Miten se kääntää? Eipä lähetty tyhjin käsin täältä nytteen. Kato. Vestatto Company Turku. Epäilenpä tuota. Hei! Kato mitä mä astin. Oikeesti, onpa hienot. Mä tiedänkin mistä ohjelmasta toi on. No mistä on jo? Toi on paluu tulevaisuuteen. Entä tää? En tiedä. Tupac ja Ei kun niin Biggie. onkin. Jep. Hei, se on mun tuo. En mä halua mennä sinne. Joo, tässä Nellin kanssa istutaan
Pitkälle, ei oo 3 tuntia. Tykkää ja kommentoi. Mä oon huomannut, mä syön näin. Näin. No niin. Meillä on täällä tänään... Sä oot varmaan Oskari oikeesti. Onko se vaan Oskari? Okei, no uusiksi. Ootko tehnyt töitä? Joo. Tai siis sä oot Joo, ketään ei ostanut mun taului. Ihan sama, mä roudan niitä silti mukanani. videolle. Like and subscribe. Like and subscribe. Like and subscribe. Joo, elikkä Helsinki Inc. 2026 taputeltu ja oli kyllä kiva treffata taas kollegoita ja vaihtaa kuulumisia ja sekä tekemään siistiä tatskaa, niin eihän sitä ihminen voi muuta toivoa. On henkilökohtaisesti erittäin otettu ja ymmälläni oli kiva kuulla, kun moni tuli henkilökohtaisesti näin niinku kasvotusten sanomaan, että on ollut kiva katsella näitä videoja ja näin. Varmaan reaktio pitää hieman harjoitella vielä, koska nämä osoitukset tuli täysin puskista, niin olin jokaisen kohdalla vähän kuin peura ajovaloissa. Mutta sydämelliset kiitokset kaikille. Niistä tulee erittäin hyvä mieli. Mutta niin kuin kaikki hyvä, myös tämäkin video päättyy aikanaan. Eli kiitos vielä kaikille, kun jaksoitte katsoa tämänkin videon. Ja mikäli tulee jotain kysyttävää, niin jätä tuonne kommentteihin sekä ajanvaraukset, tiedustelut Instagramin välityksellä taikka info@tattoosbyosku.fi. Mutta ei sen enempää. Muistattaa tilata kanavan, jättää tykkäyksen tälle videolle. Jos tulee jotain kysyttävää, niin voi kysyä nyt. Jollei, niin kiitos ja seuraavaan videoon.